No niin, tässähän ei ole tarkoitus nyt, että minä esitän kauheasti mitään kysymyksiä, mutta voisin ehkä kertoa yhteisestä historiastamme sen, että kirjoitimme kerran yhdessä kirjan ja siinä pohdimme ihmisen paikkaa maailman kaikkeudessa. Siinä oli ehkä tällainen lähtökohta, että Kari on luonnontieteilijä ja atomien ja tähtien ja partikkelien mies. Ja minä taas olen humanisti ja sanojen ja käsitteiden ihminen. Ja sitten me siinä kirjassa 200 sivua keskustelimme siitä, että onko ihminen ainetta vai henkeä, että onko se atomeita vai käsitteitä, ja emme ehkä löytäneet vastausta. Ei. Niin, mutta nyt on käynyt sellainen juttu sitten viime kirjamme, että minä täytin taannoin 50 vuotta ja sinä täytit 70 vuotta. Minä olen aina ollut vähän niin kuin avantgardessa tuohon Janneen verrattuna, että tämä on tietysti totta. Mutta että nämä nyt on tämmöisiä merkkipaaluja jossain mielessä, mutta että yhdistettynä niin kuin tähän meidän ehkä nyt kummalliseen aikaan, joka alkoi olla kummallinen jo paljon ennen kuin näitä pyöreitä vuosia tuli kummallekaan täyteen. Tietysti oli Yhdysvalloissa tuli Donald Trump ja eräänlaisena niin kuin merkkinä maailman ajan muuttumisesta, ja tuli koronaa ja sitten siitä heti perään tuli Venäjän hyökkäys Ukrainaan, ja nämä on sillä lailla, nyt voi ajatella, että tässä on tämmöisiä seikkoja, jotka on määrittänyt nyt meidän tätä olemassaoloa, jos ajatellaan, että 2014 Krim miehitettiin, tosin nyt se ei täällä suuria intohimoja herättänyt, mutta kuitenkin viimeiset 10 vuotta, ja 10 vuotta aika pitkä aika, niin on ollut vähän tämmöistä eriskummallista aikaa, tai ainakin meistä on tuntunut, että se on eriskummallista aikaa, ja se on ehkä sitten saanut miettimään tietysti ensinnäkin sitä, että onko se nyt eriskummallista aikaa, se on tietysti yksi kysymys. Minusta tuntuu, että se on eriskummallista aikaa, mutta se on saanut sitten myös kysymään, että jotenkin kun en itseä ajatteli ehkä nyt jonkunlaisena semmoisena yleiseurooppalaisena joskus 20 vuotta sitten, silloin kun minä olin vielä Jannen ikäinen, niin ja tuntui, että oltiin just liitytty euroon ja niin edelleen, ja tuntui, että asiat oli niin kuin menossa semmoiseen johonkin suuntaan, josta voi olla montaa mieltä, mutta että kuitenkin se oli jonkunlainen niin kuin näkymä tulevaisuuteen. Ja sitten se vähän niin kuin se näkymä alkoi kadota, ja se sai niin kuin miettimään, että niin kuin tämmöistä identiteettikysymystä semmoisessa laajassa mielessä, että kuka olen ja mistä niin kuin arvoni tulee, ja kenen joukoissa seison oikeastaan ja kenen joukoissa pitäisi seistä. Ja se on niin kuin yksi aspekti tässä, ja sitten se identiteettikysymys sitten liittyy siihen, niin kuin koittaa miettiä, että mitkä määrittää sitä identiteettiä, ja jokainen teistä pystyy kuvittelemaan sadoittain erilaisia asioita. Ja mä ajattelen hyvin semmoisia banaaleja, että en ole nyt ollenkaan korkealentoinen niin kuin Janne tässä, koska hän on humanisti. Minä olen tämmöinen matalamielinen ihminen. Ja että banaaleja asioita, jotka määrittää mun identiteettiä. Siinä mä mietin sitten esimerkiksi tätä kaupunkia, jossa on syntynyt, eli Lahtea. Onko Lahdesta kukaan? Jees. Ja sitten samalla, niin kun olen jonkun verran Italiaa harrastanut,
niin sitten rupesin vertaamaan, miten suomalaiset eroaa italialaisista. Ja taas mä ajattelen jotain banaalilla tavalla, et en ollenkaan ajattele mitään Tintorettoja ja Caravaggoja ja kaikkia kirkkoja ja muuta, mutta hyvin arkista ja tämmöistä. Ja se sitten sai nämä ajatukset kiteytyi sitten kirjaksi, joka on tuossa Jannen edessä Tulivuoren juurella, joka on eräänlainen semmoinen pitkä, voisi sanoa vähän semmoinen essee, jossa mä haahuilen ahdistuneena Italiassa ja ajattelen näitä asioita. Nämä liittyy sitten moniin, tässä tietysti yksi tekijä, joka sanottaa tätä, siis mä en ole mikään Venäjä-tuntija, enkä oikeastaan sitä tiedä siis vähäsen tiedän vain. Päinvastoin kuin Janne, joka tietysti sitten on ihan eri planeetalla sen asian suhteen, mutta mä tiedän, että Jannenkin elämä on tavallaan muuttunut ratkaisevasti juuri näiden tapahtumien ansiosta, koska sä et pääse enää... Mullahan se on muuttunut. Niin. Mä ajattelin, että mistä sä nyt oot keksinyt, että nämä niin muutti sun elämää. Ne muutti tällä henkisellä, humanistisella tasolla. Et sinulla oli tietysti se konkreettinen taso, että sä et voi niinku matkustella Venäjällä, missä sä oot aikaisemmin ollut. Mutta mä ajattelen, että kyllä sekin niin liittyy jollain lailla sitten siihen identiteettiin ja sen semmoiseen plastisuuteen ja sen välttämättömään muutokseen. Ja sitten voi kysyä, että mikä on se, mikä on pysyvää ja mikä on se, joka muuttuu. Ja se, mikä on pysyvää, on jollain tavalla Lahti. Niin, jossain mielessä tietysti. Siis en mä nyt tiedä, jos mä avaan tätä nyt sen verran vaan, että kun siis italialaisista kysyy, että kuka sä olet, niin ei he sano, että olen italialainen, vaan he puhuu niin kuin kaikkein mieluiten. Heidän identiteettinsä polttopiste on minun kaupunkini, La mia città. Et se on mikä määrittää, keitä he on. Tietysti jos on suuresta kaupungista, Roomasta tai muusta kysymys, silloin puhutaan kaupungin osista. Ja mä en oikein usko, että Suomessa kenellekään niin se oma kaupunki, niin ei mullekaan. En mä sano, että Lahti on. Mun on vaikea niin sanoa, että Lahti on minun kaupunkini. Vaikka mä siis synnyin siellä, lähdin sieltä sitten pois, kun olin täyttänyt about 19 vuotta. Mutta että jollain lailla se on jättänyt jonkun jäljen ja sitten mä en tiedä, tätä ei tarvitse edes nyt tässä keskustella, mä en tiedä mikä se jälki on ja mä voin aavistella tavat, joilla se jälki on jäänyt, mutta että se on niin kuin, ja mä koitan mielessäni, mä vertaan sitä niihin tapoihin, joilla italialaisiin jää sitten jälki siitä omasta kaupungistaan. Mutta tämä on tämmöinen hyvin kompleksinen vyyhti, eikä tässä nyt oikein ole mitään semmoista selkeää sanomaa mulla ylipäätään, niin kuin ei useinkaan, mutta se on ehkä kiinnostavaa nyt juuri miettiä tätä maailman aikaa vasten, ja mä voin nyt tämän jaarituksen päättää toteamalla vielä tällaisen, että siis mä itse ajattelin sitten, ja tämä oli niin kuin jonkunlainen lopputulema, että mun maailman aikani, mun muistini alkaa ensimmäisestä maailmansodasta, jonka jatko, mä kutsun sitä toiseksi tuotantokaudeksi, oli toinen maailmansota, ne oli sama sota. Se on ikään kuin kirjahyllyn toinen pääty ja se toinen pääty, johon se mun maailman aikani loppuu, on tämä Ukrainan hyökkäys, Venäjän hyökkäys Ukrainaan. Ja kun mä sanon, että mä muistan ensimmäisen maailmansodan, niin se tarkoittaa sitä, että se on tuttu mulle välillisten muistojen kautta. Mä oon kuullut siitä puhuttavan, mulla on sukulaisia, jotka on ollut syntynyt silloin ja niin edelleen, että mä oon saanut ikään kuin valemuistoja. Ja jos mä ajattelen 1920-luvun ihmisiä, kun mä luen niistä, niin mä pystyn täysin samaistumaan heihin. He on niin kuin samanlaisia ihmisiä, he on niin kuin moderneja ihmisiä,
jossakin mielessä, päinvastoin kun ennen ensimmäistä maailmansotaa kaikki ne ihmiset, joita me on brittisarjoista nähty sitten, he on niin kuin jollain lailla kuuluu toiseen aikakauteen. Ja se, että tämä päättyy siihen Venäjän hyökkäykseen, on niin kuin jotenkin karmaisevaa sillä lailla, että se on ihan samanlainen sota kuin ensimmäinen maailmansota. Siis kun me on totuttu sotiin, tähän mennessä ne on ollut joko semmoisia asymmetrisiä, missä joku suurvalta, tyypillisesti Amerikka, moukaroi sitten jotain pientä porukkaa, tai sitten ne on ollut semmoisia paikallisia skismoja, joissa on pari asemiestä ollut semmoisen Toyotan avolava-auton siellä lavalla aseineen ja sitten on ammuskeltu. Mutta tämä on sillä lailla ensimmäisen maailmansodan toisinto. Tai sama, se ei ole toisinto, mutta se on samanlainen. Siinä on kokonaisia valtakuntia, jotka ovat joilla on rintama, pitkä rintama, jossa käydään uuvutussotaa, jossa ammutaan kaikella mitä käsiin saadaan, myös uusilla teknologisilla innovaatioilla. Ja kun tapahtuu etenemistä, niin se on suunnilleen se, että kuukaudessa mennään 100 metriä johonkin suuntaan. Mutta eikö tähän nyt liity vielä eräs seikka, nimittäin tuo, että missä näitä sotia käydään ja ketkä niitä sotia sotii. Eli nythän on käyty isoja verisiä sotia Irakissa ja on käyty Gazassakin taitaa sota olla käynnissä, mutta sä samaistut tähän ukrainalaisten kohtaloon, että eikö se liity juuri tähän meidän yhteiseen historialliseen muistiin, että siinä on tämä Venäjän ääressä sotiminen yhtenä asiana ja sitten tämä Itä-Euroopan pienten valtakuntien kohtalo. Ja ehkä myös se, että siitä historiallisesta muistista käsin on helpompi samaistua ukrainalaisiin kuin vaikka gaasalaisiin jostain syystä. Se on tietysti totta, että nämä on eurooppalaisia sotia, sekä ensimmäinen että toinen maailmansota oli eurooppalainen sota, ja mä ajattelen nyt jopa silleen, että siis Yhdysvallat, se on niin kuin Eurooppa, se on vaan Euroopan spin-offi, se on semmoinen kolonia, joka siellä nyt sattuu sitten onnettomien sattumusten seurauksena saamaan itsenäisyyden. Minusta Yhdysvallat on brittiläinen imperiumi. No niin, juuri näin. Joo. Tai se on se, niin. Se on se, miksi brittiläinen imperiumi muuttui, kun siitä veret vedettiin pois. Ja sehän on jatkaa brittiläistä imperiumia omilla ehdoillaan. Ja vaikka näitä sotia käytiin, vaikka toisessa maailmansodassa käytiin sotia vaikka Pohjois-Afrikassa, mutta ne oli kuitenkin Eurooppa. Oikeastaan se on Libya ja Irak ja nämä, niin ne on oikeastaan Eurooppaa, koska ne on Rooman valtakunnan perillisiä. Että ainoa poikkeus tästä nyt sitten oli vähän tuo Japani, mutta jos nyt ei mennä mihinkään sotahistoriaan, koska mä en sotahistoriaa tunne muutenkaan. Mutta se on totta, että se miksi tämä koskettaa, niin tämä oli hyvä huomio siis. Ja siis mä halusin kysyä itsellään, miksi tämä Venäjän hyökkäys, miksi se jotenkin järisytti mua niin tavattomasti, kun oli kuitenkin käyty sotia Iranissa ja Irakissa tai jotain muita tämmöisiä pienempiä sotia. Mutta kyllä se oli tämä, että on rintamalinjat ja se on Eurooppaa. Mutta ootko sä nyt ihan varma, että eräänä syynä ei ole se, että sä vanhennet ja olet täyttänyt 70 vuotta? Kun mä pohdin juuri tätä, että tämä kirja oli musta hyvin erilainen kuin monet muut sun kirjat. Siis oli selvästi saman ihmisen kirjoittama. Tyyli oli samanlainen, mutta siitä puuttui juuri se sellainen luonnontieteilijän jäykkä optimismi, jota sä jollain tavalla olet kuitenkin edustanut vuosikymmenet läpeensä, että nämä ihmisten asiat ovat tämmöisiä pikkuasioita, kun olemme tämmöisiä partikkelikokoelmia tässä vain aikojen saatossa. Ja nyt musta tuntuu, että sä olit tässä kirjassa, sä olit jossain muualla kuin siellä partikkelien turvallisessa maailmassa, jossa sä oot ehkä viettänyt paljon aikaa. Ja tässä sä esiinnyt siis hyvin alastomana, niin kuin usein tietysti kirjoissa sä esiinnyt, niin kuin hyvät
kirjoittajat aina esiintynyt, että sä esiinnyt tällaisena vanhana haahuilevana ukkona Kataniassa, joka nukkuu huonosti ja voi huonosti ja ahdistuu, eikä oikeastaan edes itse tiedä, miksi ahdistuu, ja ahdistuu näistä niin kuin kaukaisen maailmanosan tapahtumista, niin kuin 18-vuotias lukiolainen, ja niin kuin ihmettelee, että miksi minun aikanani tapahtuu tällaista, vaikka kuten tosiaan itse sanot, niin sitä on tapahtunut koko sun elämän ajan. Mutta sä oot elänyt jossain muualla. Nyt jostain syystä nämä tapahtumat on vetänyt sut partikkelien maailmasta tänne ihmisten kokoiseen maailmaan. No, eikö se ole sun mielestähän se on vaan hyvä? Niin, no mä oikeastaan vähän ihmettelen, että miten jäikö sä kaipaamaan niin, kvarkkeja? Ei vaan siis, kuulostaako tämä järkevältä? No, siis eikö jotain tämmöistä on tapahtunut? No tietysti, mutta jokaisessa ihmisessä on niin monta puolta ja voi olla, että olen valistanut kasvoni vaan yhdeltä tietyltä syrjältä sinun puoleesi. Mutta se fakta tietysti on, että ikä vaikuttaa, että kun vanhenee, niin ehkä sitä miettii sitten enemmän semmoista, että ei ole semmoista optimismia välttämättä enää. Ja sitä miettii, että kuinka kauan tämä nyt kestää tämä tilanne ja kello tikittää koko ajan ja niin edelleen. Mutta on se tietysti tuossa, mitä sä sanot, on paljon perää, mutta en mä sanoisi, että se on mikään sellainen niin kuin valtaisa irtiotto, että yhtäkkiä, että mä olisin maannut jossain Italiassa ja sitten mun vatsasta olisi purskahtanut humanisti kuin Alien-elokuvan alussa, joka sitten lähti sinne jonnekin huutamaan toreille ja turuille. Niin, tämä liittyy siis sun käsitykseen, tai tämmöiseen ihmiskäsitykseen ehkä yleisestikin, että sulla muissakin aikaisemmissakin kirjoissa on paljon tällaista ajatusta siitä, että ihmiset on vähän tämmöisiä surkeita olioita ja niillä on kaikkia tämmöisiä tyhmiä kulttuurisia uskomuksia, niin kuin uskontoja ja kaikkea tämmöistä vähän höpsöä, jonka varassa ne sitten tekee kaikenlaista. Ja tässäkin sä edelleen ajattelet tällä tavalla monessa kohtaa, mutta sitten sulle tulee kuitenkin yllätyksenä, että nämä ihmiset sotii tällä lailla julmasti ja satuttavasti. Eikö se ole pikemminkin itsestään selvää ja eikö se ollut koko ajan ihan selvää, että ei tämä historia ole millään tavalla, että ei täällä ole mitään sellaista telosta, joka on hyvä maailma, tai että eikö se ole itsestään selvää, että sellaista asiaa kuin hyvä maailma ei oikeastaan ole, vaan että maailma on sitä kaaosta, mitä on, ja se tulee aina jatkumaan. No kyllä tietysti se on näin selvää, enkä mä nyt kyllä vähän opponoin, että mulla olisi ollut joku ajatus siitä, että ihmisillä on tämmöisiä tyhmiä ajatuksia. Siis en mä ole koskaan ajatellut, että edes uskonnolliset ajatukset olisi jotenkin tyhmiä. En korkeintaan joskus ihan nuorempana, paljon sinua nuorempana vielä. Mutta että siis on vaan paljon semmoisia ajatuksia, joita mä en ymmärrä. Siis kyllähän sä nyt selvästi ajattelet, että esimerkiksi Trump ja Putin on tyhmiä. Tässäkin kirjassa en mä siis sano, että ne on tyhmiä, ne on paskamaisia, mutta en mä nyt tyhmää ei olisi se, jota mä kutsusin niitä. Ei oikeastaan ole kysymys siitä, että mä olisin niin jotenkin arvottamassa ihmisiä, vaan yrittämässä ymmärtää, voisi kutsua nyt näin hienosti Wittgensteinilaisittain, ymmärtää niin ymmärrykseni rajoja. Ja tavallaan ehkä sitten tulla siihenkin johtopäätökseen, että on vaikea nähdä niitä tai löytää niitä rajoitteita itsessään. Et tietysti se on näin, että niitä joutuu joskus tunnustamaan, että en nyt tiedä oikein, miten tämä
miten asiat on ja miten tästä eteenpäin tulee tapahtumaan. Mutta tämä on niin kuin normaali luonnontieteellinen eetos, koska siis mehän tiedetään kaikkia tämmöisiä asioita, kuin että mikään ei ole, siis yksikään luonnontieteen lause ei voi sanoa, että se on totta. Shokeeraava hiljaisuus. Siis ei ole totuutta, ei ole semmoista empiiristä totuutta, on vain todennäköisyyksiä. Mikään fysiikan teoria, oli se deterministinen tai ei-deterministinen, ei pysty ennustamaan tulevaisuutta. Meidän on mahdotonta, vaikka meillä olisi käsissä kaiken teoria, ennustaa tulevaisuutta. Tämä on semmoinen ilmeinen seikka, joka on hyvin harvalle ilmeinen. Mutta että siinä mielessä että mun mielestä on niin kuin myös luonnontieteilijälle pitäisi olla selvää, että tämä epävarmuus, tiedon vähäisyys ja se neuvottomuus on läsnä oikeastaan koko ajan sitten siinä. Mutta tietysti silloin, jos mä nyt kirjoitan kirja, jossa kerrotaan jostain kvarkeista, niin ei se ole, voisi sanoa, että se on vähän erilainen genre, ettei siinä niin kuin väännellä käsiä ja itkua ja niin pois, vain vaikeroida sitä, että kuinka tämä on nyt vaikeaa ja enhän mä mitään tiedä. Mutta tämähän onkin musta tämmöinen jännä ristiriita, mikä sussa on aikaisemmin ollut, on ehkä vieläkin, että yhtäältä sä tietenkin ymmärrät tämän fysikaalisen todellisuuden luonteen varmaan aika paljon paremmin kuin ihmiset noin keskimäärin ja siihen liittyvät monet sellaiset piirteet, että se meidän fysikaalinen olemus on tämmöinen hyvin ei-arkinen, että se on hyvin kaukana tästä meidän tajuntamme todellisuudesta. Että ihmiset on tämmöisiä, että ne koostuu siis tiettävästi atomeista, jotka koostuu sitten muista hiukkasista, kuten kvarkeista ja sitten niiden kvarkkien kvanttitiloista ja tämmöisistä, mutta ihmiset eivät oikeastaan koskaan ajattele näitä, että nehän ajattelee näitä, tai no siis ehkä teidän siellä fysiikan laitoksella jonkin verran ajateltukin, mutta suurin osa ihmisistä ajattelee siis sellaisilla käsitteillä kuin rakkaus, vapaus, ystävyys, terveys. Ja näillä taas on hyvin vähän tällaisia materiaalisia vastineita, että ne ovat olemassa jossain tällaisessa emergentissä käsitteiden maailmassa. Kyllä, joo, ilman muuta. Tästä olemme varmasti hyvinkin samaa mieltä, mutta sitten minua on aina hämmästyttänyt, että miten sä olet niin kauhean optimistinen, että sulla on tommoinen joku perusasenne ollut koko ajan, että tämä tiede tässä näin ja nämä tiedon jyväset, joita on, vähäiset tiedon jyväsemme, niin ne koko ajan lisääntyvät ja samalla sitten, ja mä uskon siis, että tieto lisääntyy, mä uskon, että tieto fysiikasta lisääntyy ja kielistä ja kulttuurin ymmärtäminen lisääntyy, mutta että mä en ole koskaan uskonut, että siitä tiedon lisääntymisestä seuraa jotain moraalista auvua tai jotain sellaista kehitystä, että maailma siitä paranee. Musta tuntuu, että sä oot aina ajatellut, että maailma paranee, että sulla on ollut tämmöinen ajatus, ja nyt tässä kirjassa jotenkin tuntuu, että sä oot niinku kauhuissasi, että mitä, että amerikkalaiset valitsivat esimerkiksi Trumpin, vaikka tieteen piti selittää maailmaa ja maailman piti parantua. Onko tämä, allekirjoitatko tästä mitään? No en allekirjoita. Siis kyllä mä ajattelen, siis kyllähän säkin tiedät sen, että siis maailma on parantunut tietyiltä osin. Esimerkiksi tuberkuloosi on voitettu ja tieto itsessään on ehkä tehnyt meidät myös moraalisesti paremmiksi. Ainakin voisi kuvitella, että esimerkiksi orjuus on nyt poistettu. Mutta onko se nyt varmaa, että se on hyvä juttu, että se orjuus on poistettu? No kyllä, jos itse ajattelen itseäni orjana, niin kyllä musta tuntuu, että se on hyvä juttu. Että ei kai näitä asioita voi tehdä muuta kuin peilata itsensä kautta. Että
Et esimerkiksi se, että me on opittu tietämään, että ei oikeastaan ole mitään ihmisrotuja. Et me ollaan, DNA on se, joka määrää, millaisia meidän nämä fyysiset ominaisuudet on, niin ne on samoja, että oli nyt sitten väri mikä tahansa. Ja kyllä se tietysti nyt voi sanoa, se ei nyt kaikkia sitten vakuuta, että on niitä, jotka ajattelee, että jotenkin kuitenkin ne mustat on huonompia jollain oudolla tavalla, mutta että kyllä se on ollut osaltaan lisäämässä sitä tietoisuutta siitä, joka on tuonut sitten tämmöistä tasa-arvoa, mutta musta, siis tietysti voi äärimmäinen nihilisti, joka tuntee, kirjoittaa esimerkiksi Venäjästä, niin voi sitten olla sitä mieltä, että tämä ei ole hyvä juttu. Mutta kyllä siis siinä sä oot oikeasti tietysti, että siihen luonnontieteen eetokseen liittyy joku semmoinen optimismi, että eihän sitä tehtäisi, jos siinä ei olisi niin kuin jotain näkymää, että jotain hyvää tästä voi seurata, että on jotenkin kiinnostavaa. Ja se, että ihmisen niin kuin se kokemusmaailma, ja sitten voi sanoa, että se atomien tai muiden fysikaalinen maailma, ne on hyvin kaukana toisistaan, niin se on tietysti yksi juttu. Näinhän voi sanoa, että esimerkiksi kelataan joitain vuosisatoja takaisinpäin ja ajatellaan maanviljelijää, joka näkee, että aurinko nousee ja laskee ja sitten tulee syksy ja sitten tulee kylmää, tulee talvi ja sitten taas tulee kevät ja aurinko nousee ja laskee. Niin eihän sen kannalta aivan yhden tekevää, että mikä kiertää mitäkin. Kiertääkö maa aurinkoa vai aurinko maata vai kiertääkö ne yhdessä jotain seita pylvästä tuolla jossain hiton kuusessa. Se on tietysti näin, että ei sillä ole merkitystä sille ihmiselle, sille maanviljelijälle. Mutta onhan sillä on kuitenkin joku ero. Minusta tuntuu, että ihmiset, en tiedä miksi, mutta minusta tuntuu, että ihmiset, jopa humanistit, ovat sitä mieltä, että siinä on joku ero tietää, että maapallo kiertää aurinkoa ja siitä johtuu, ja maapallo pyörii ja siitä johtuu nämä kaikki maataloudelle tärkeät asiat, vaikka ne ei de facto, niiden merkitys sille toiminnalle itsessään on mitätön. Siis tämä liittyy siihen, että on tapana ajatella, että totuus on myönteinen arvo. Tai on tapana ajatella, että on hyvä että me tiedetään, miten asiat ovat. Mutta sitten tämä humanismihan liittyy just siihen, että me humanistit suhtaudumme skeptisesti siihen, että me tiedetään kovin paljon, ja varmasti, tai siis että samantyyppistähän luonnontieteessäkin toki on asteeroja ja suuntautuu eri asioihin. Humanistit ajattelee tietenkin niin, että meistä näyttää siltä, että me tiedetään kaikenlaisia asioita, mutta todellisuudessa ihmiset ajattelee keskenään hyvin ristiriitaisilla kategorioilla ja suhtautuisin esimerkiksi skeptisesti siihen, että voimmeko todella samaistua 1920-luvun ihmisiin tai ensimmäisen maailmansodan juoksuhaudoissa olleisiin ihmisiin tai 1500-luvun ihmisiin tai nykypäivän italialaisiin tai toisiimme. Et meidän välissä on kauheasti kaikenlaista sellaista, kuten tämä kieli ja sen käsitteet, jota me emme ole luoneet, mutta joka on meille kuitenkin välttämätön siihen, että joku yhteys rakentuu, jotain niin kuin ajatuksia voidaan välittää, mutta samalla se ikään kuin muovaa ja muokkaa ne meidän ajatukset tiettyyn sellaiseen muotoon ja malliin, joka vie meitä ehkä kauemmas todellisuudesta myös. Minusta olisi puhunut ristiriitaisesti. Se ikään kuin olisi olemassa joku ylimaallinen algoritmi, että jos me tunnettaisiin se, me voitaisiin tarkistaa se, että samaistunko mä nyt todella johonkin 1920-luvun tyyppiin vai en. Mutta että jos minä todellisena humanistina sanon, että jos minusta tuntuu siltä, niin silloin se on totta minulle. Eli mitäs siihen sanot? Ei siinä ole enää mitään sanottavaa. Mä sanon, että minä tunnen tämän. Ja niin kuin tuossa toi kirjakin on kertomus siitä, että mitä minä tunnen. Ja on selvää, että ei ole mitään
keinoa niin määrittää, että tunnenko mä nyt oikein. Sä voit sanoa, että on kaikkia näitä ja näitä seikkoja, että ethän sä voi mitenkään tuntea oikein. Mutta eikö tämä on juuri antihumanisti, että jos mä sanon, että minä rakastan henkilö X, niin sit sä tulet sanomaan sen, mutta ethän sä nyt oikeasti voi tietää, että mitä et tiedä, mitä tämä rakkaus oikeasti on, ja sitä käytetään niin monella eri tavalla. Mutta jos mä kuvittelen, että näin mä teen, näin mä tunnen. Näin se on juuri. Näin me humanistit ajattelemme. Ja siitä juuri seuraa tämä maailman kaoottisuus, eikö niin? Eli nyt nekin kehitysoptimistiset, tiedeuskovaiset, joita koko 1900-luku on täällä pyörineet, ovat yhtäkkiä joutuneet sellaiseen tilanteeseen, että ne näkevät, että eri ihmisten todellisuudet eivät enää kohtaa ollenkaan toisiaan. Että on joku Yhdysvaltain keskusvaalilautakunta, joka sanoo, että Biden voitti vaalit, ja sitten toinen pääehdokas on silleen, että ei muuten voittanut. Että minusta tuntuu siltä, että ei voittanut. Ja ehkä noin 1/3 ihmisistä mielinuskoo. Vaikka siis tuntuisi, että jos olisi vaikka jotain akateemista koulutusta ja sellaista kriittistä maailmankuvaa siellä taustalla, niin ei olisi ihan noin hömelö. Mutta näyttää kuitenkin olevan, että tämmöisiä lampaita me ollaan. Niin, ja siellä on paljon varmaan ihmisiä, jotka on käynyt ties mitkä Pennsylvanian viisausopistot, jotka on niin kuin, osallistumassa tähän operaatioon. Ja mä muuten tunnen sieltä Putinin hallinnosta ihmisiä, niilläkin on kaikennäköisiä tohtorin tutkintoja ja muita. Tuskin kuitenkaan fysiikasta. Itse asiassa. Niin, siis saattaa olla, että on fysiikastakin jollakulla, mutta siis se hämmästyttävä asia on se, että meillä on tosiaan erilaisia maailmankuvia, ja se on fundamentaalilla tavalla erilaisia maailmankuvia, ja me nyt jotenkin tullaan tämmöiseen aikaan, jossa tämmöiset ehkä vähän aikaa olemassa olleet jotenkin näennäiset yhtenäiskulttuurit katoavat. Että joskus oli, että Anne Applebaum vissiin sanoi tämmöisen lauseen jossain kirjassaan, että vielä niin kuin 20 vuotta sitten ihmisillä oli erilaisia mielipiteitä, mutta nyt heillä on erilaisia käsityksiä todellisuudesta. Eli ei voida enää oikeastaan mielipiteistäkään keskustella, koska sanasto on eri, käsitykset siitä, mitä on tapahtunut, on eri ja niin edelleen. Joo, kyllä mä oon valmis uskomaan toi, ja siis itse asiassa, jos nyt oikein niin tässä ollaan tunnustusten äärellä, siis mä oon aina ajatellut, että ihminen ei ole rationaalinen lainkaan, ja meidän ajatukset, niiden alkuperä, niissä ei ole semmoista, logiikka on vaikea, huono sana, mutta ei niissä ole semmoista rationaalista punaista lankaa, ja tämä on niin yhtä pitävä sen kanssa, että meillä ei oikeastaan ole, sanon tämän alaviitteenomaisesti, enkä tätä nyt rupea avaamaan, mutta että meillä ei ole vapaata tahtoa tämmöisessä laajemmassa tai semmoisessa tavanomaisessa mielessä, ja tämä on niin kuin, tavallaan perustuu semmoiseen osin niin kuin tämmöiseen kuvaan siitä, että me nyt koostutaan atomeista, etc. Mutta että tämä on niin yksi seikka tietysti, mutta toisaalta kyllä maailmassa on myös säännönmukaisuutta, ei se ole pelkkää kaaosta, vaan on säännönmukaisuuksia, ja se on oikeastaan ihmeellistä on se, että ihmiset kuitenkin pystyy jotenkin niin kuin saavuttamaan jotain konsensusta ja olemaan samaa mieltä asioista, ja meillä on jonkunlainen kuva, jota nyt sitten jotenkin voidaan niin kuin sanoa oikeaksi kertomukseksi vaikkapa historiasta, että vaikka siinä on nyansseja, niin me nyt tiedetään, että oli joku tsaari, oli joskus, ja joku eikä sitä nyt tulla sillä lailla kiistämään, että jo, ei siellä mitään tsaaria koskaan ollut, että se oli yksi Vatasen Jaska, joka oli itse asiassa niin kuin hoiti sen homman, mutta että nämä kaikki muut on ihan vaan tämmöistä
tämmöisiä mielipiteitä ja väärää todellisuutta. Mutta jos oikein mennään filosofiaan nyt, minne en haluaisi mennä, mutta siis tämä on niin käsitys sinulla samanlainen kyllä kuin minullakin vähän, joka on oikeastaan semmoinen sekin Wittgensteinilainen, että on semmoisen yksityisen kielen argumentti, että meidän käsitetodellisuus niin on viime kädessä ja meidän kieli, se mitä me tarkoitetaan asioilla, niin se ei ole jaettu. Niin, siis tämä Wittgenstein, joka siis koostuu 2 henkilöstä, että ensin oli tämä nuori Wittgenstein, siis joka oli väärässä. Joka oli väärässä. Ja sitten oli tämä vanha Wittgenstein, joka oli oikeassa. Huomaatko tässä muuten tämä nuori väärässä, vanha oikeassa? Niin, siis tämä vanha Wittgensteinhan sitten rupesi ajattelemaan, että ihmiset voivat ymmärtää jotain asioita ainoastaan suhteissa niihin käsitteisiin, joita he käyttävät. Ja että se käsiteapparaatti, mikä on ihmisten välillä, on välttämätön jollakin tavalla. Ja sitten hän oli taipuvainen ajattelemaan niin kuin fiksut kielitieteilijät myöhemminkin, että se käsiteapparaatin käyttö on tällaista kaoottista ja alituiseen muuttuvaa, ja säännöt on koko ajan neuvottelun alaiset. Mutta hän varmaan kuitenkin jollain tavalla oli optimistisempi suhteessa siihen, että voivatko ihmiset kommunikoida kuin nuori Wittgenstein, joka ajatteli nimenomaan tällä vähän autistisen luonnontieteellisesti, että on vain näitä faktoja, jotka ovat privaatteja. Niin, loogisia faktoja. Kyllä. Joo. Mutta minusta tähän liittyy vielä yksi seikka, ja se on semmoinen asia, missä me olemme siis minusta hyvin samanlaisia, ja missä suhteessa tykkään sun kirjoista kovasti, ja mikä minusta vähän selittää tätä sinun kummastustasi ihmiselämän edessä aina. Nimittäin se, että sähän et ole ollenkaan laumaeläin. Että tässä kirjassa ja monissa muissakin jutuissa sä pohdiskelet juuri suhteita erilaisiin laumoihin, että siihen niin kuin lahtelaiseen laumaan. Siinä on sellainen kohtaus, jossa sä olet nuori Lahdessa ja sitten yrität jotenkin elää nuorten elämää ja sitten joku iso korsto tulee tolleen niin kuin katsomaan ja kovistelemaan sua ja nostamaan vähän kraivelista ja toteaa, että tähän taitaakin olla tämmöinen kuikelo, ettei tätä voi vetää edes turpaan. Ja sitten sä pohdiskelet, no eikö ollut näin? Oli. Ja mä myös sanoin, että ei minunkaan mielestä. Niin, ja sitten sä tulet yliopistoon ja sitten eletään kiivaan vasemmistolaista aikaa ja sitten sä liityt johonkin SKDL:n Töölön nuorten osastoon, ja käyt siellä puolikokousta, lähdet sieltä ensimmäisen kokouksen puolivälin jälkeen todettua, että siellä ei ole kovin kiinnostavaa. Se oli joku telkkaohjelma. Niin, siis se oli kun Archie Bunker alkoi sen. Joo. Niin tähän kaikkeen on mun mielestä hyvin helppo samaistua. Ja nimenomaan siis siihen, että ei löydy sellaista viiteryhmää, joka tuntuisi omalta, ei poliittista eikä ehkä sellaista niin kuin, etnistä, koska lahtelaisuushan on tietysti etnisiteetti. Ja sitä kautta syntyy varmasti myöskin semmoinen jokin vieraus, koska onhan paljon ihmisiä, jotka tuntee hirveän voimakkaasti elävänsä jossain ajassa, siis osallistuvansa johonkin ajan muuttamiseen kauheasti, että mennään yhdessä skandeeraamaan Palestiinan puolesta ja Bushia vastaan ja tuon ja tämän asian puolesta ja sitä vastaan. Ja tämä kaikki on ilmeisesti aina jättänyt sut jokseenkin kylmäksi, eikö niin? No kyllä varmaan joo, tai silleen korkeintaan käden lämpöiseksi ja vain vähäksi aikaa. Mutta että mä oon ajatellut, että se on ehkä enemmän ihmisen psykologinen piirre kuin sitten semmoinen mikään syvällinen asenne elämään ylipäätään. Mutta se liittyy musta kuitenkin siihen käytettyyn kieleen ja käytettyyn käsitteistönä tämmöiseen, että
ihminen, joka on ulkopuolella kaikista porukoista, niin varmaan helpommin tajuaa sen tai helpommin aistii sen kaikkien märehtimän sanaston ja käsitteistön ja ajan tuulien semmoisen sattumanvaraisuuden ja vierauden ja alituisen muuttumisen kuin semmoinen, joka on siellä hyvin voimakkaasti sisällä ja joka kokee olevansa osa jotain lainetta. Niin, se on, kyllä siinä varmaan tietty totuus piilee mutta mä luulen, että minkä takia sitten voi niinku kysyä, että minkä takia sitten on näin, että nämä on niinku semmoisia ulkoisia seikkoja oikeastaan, että minkä takia joku menee johonkin suurella innolla, vaikka nyt sitten 70-luvulla, kun oli tämmöistä monet ihmiset vetivät hikiset nailonpaidat, siniset nailonpaidat DDR:stä lainatut ja olivat siinä innolla tämmöisessä poliittisessa liikkeessä, miksi jotkut ei mennyt, niin mä en oikein... Niin sillä oli joku nimikin, mä itse asiassa opin sen, se oli yksi tärkeimmistä opeista, mitä mä sain tuosta kirjasta, että oli tämä joku DDR-läinen niin, sininen, ei se ollut huppari, siis se oli semmoinen nailonpaita. Te nuoret ette sitä muista, mutta jos täällä on nyt sen vanhempia ihmisiä, he kyllä hyvin muistaa. No, oli tämmöinen nailonpaita, syvän sininen nailonpaita, joka kai oli lainattu jostain DDR:n nuorisoliitolta. Niitä kutsuttiin derkkupaidoiksi. Ja se oli kannanotto, kun semmoinen pantiin päälle. Se oli semmoista aikaa. Mutta miksi joku sellaiseen meni ja joku toinen ei, niin semmoista on sitten vähän monimutkaisempi kysymys ihan niin kuin samalla tavalla kuin voi kysyä sitä, niin kuin tuossa kirjassakin kysyi, että minkä takia suomalaiset ja italialaiset ovat erilaisia. Tai ehkä sinä voit ajatella, että minkä takia suomalaiset ja venäläiset ovat erilaisia. Ja jos ja kun ovat erilaisia, niin millä tavoin he ovat erilaisia. Ja tässä kohtaa monet niin sitten puuskahtavat, että kaikki ihmiset on periaatteessa samanlaisia. Ja se on totta, että se variaatiot vaikkapa suomalaisten kesken ovat valtavan suuria verrattuna nyt johonkin semmoiseen vaikka enemmän tai vähemmän pysyvään suomalaisuuteen tai italialaisuuteen verrattuna, mutta yhtä kaikki mä luulen, että jokainen meistä tuntee, että suomalaiset ja venäläiset on jollakin tavoin erilaisia. Tai että suomalaiset ja italialaiset on erilaiset. Italialaiset eivät ole vain suomalaiset, jotka sattuu puhumaan toisenlaista kieltä. Että se on niin kuin selvää. Ja sitä voisi miettiä, että no mistä tämä johtuu, mikä on se syy. Ja voi olla kaikkia hienoja teorioita monenlaisista asioista, mutta mä itse kyllä ajattelen, että nämä on kaikki semmoisia arkisia ja banaaleja seikkoja, jotka muovaa meidät ihmisiksi, sellaisiksi ihmisiksi, mitä me ollaan. Ei pelkästään yksilöinä, vaan vaikkapa lahtelaisina tai suomalaisina. Eikö yksi ihan keskeinen asia, mikä meitä muovaa, no tietysti muovaa se, että minkälaiset on perhesuhteet ja mallit, esimerkiksi juuri sekä Italia että Venäjä, ymmärtääkseni on tämmöisiä, nehän on tämmöisiä vähän niin kuin esimoderneja yhteiskuntia monessa mielessä, niin ylistit tätä modernia ihmistä. Moderni ihminen hän on tällainen, joka kasvaa samanlaiseksi kuin kaverinsa, jotka hän itse valitsee. Ja esimoderni ihminen on sitten semmoinen, joka kasvaa samanlaiseksi kuin vanhempansa ja naapurinsa. Ja tämmöinen Italian ja Venäjän kaltainen yhteiskuntahan on tämmöinen juuri varmaan, jossa aika paljon se suvun ja porukoiden ja oman mafiaklaanin jäsenyys aika paljon sitten määrittää sitä, että mihinkä sinä kasvat. Ja me taas ainakin
ajatellaan, että täällä on ihan hirveästi kaikkea valinnanvapautta. Minusta tuntuu, että sitä liioitellaan kovasti. No siis kyllä, toi on tietysti varmaan totta siis, mutta et kysymys, toikin on vain semmoista pintaa. Että kysymys, no minkä takia sitten suomalaiset kasvavat näin ja näin, ja miksi Italiassa perhe on tärkeä? Miksi suku, miksi se välitön verkostoystäväpiiri on tärkeä, eikä Suomessa ole niin tärkeä. Ja siinä on tietysti monet historialliset seikat, valtio heikko, käskijöitä on ollut monenlaisia, että ei valtio Venäjällä, sikäli kuin ymmärrän, on ainakin ollut. Se valtio on ollut niin kuin vihollinen vähän, semmoinen välttämätön paha. Ilman muuta, näin se varmaan on Italiassa. Joo, kyllä. Se on se, jota vastaan täytyy puolustautua, ja siitä vastaan puolustaudutaan sille, että on erilaisia suhteita, jotka on vähän silleen jo, niin kuin, vaikka ei rikollisuudesta puhuttaisikaan, on semmoisia mafian kaltaisia, että jos minä teen sinulle tämän palveluksen, niin sinä voit sitten, tulen joskus pyytämään, että teet serkulleni tällaisen ja tällaisen palveluksen. Ja näinhän siis varmaan se koko, siis musta tuntuu, no niin tässä on siis tällainen seikka, että tämä kirja kertoo tosiaan myös Italiasta, ja sattumoisin multa ilmestyi pieni kirja, joka käsittelee Venäjää, jonka ehkä luit. Se oli hyvin nopea lukuinen, kun siinä on niin vähän sanoja. Mutta näissä kirjoissa itse asiassa käsiteltiin aika paljon näitä ehkä vähän samantyyppisiä toimintatapoja. Että minun mielestäni siis aina kun puhutaan Venäjästä jossain tiedotusvälineissä, niin minusta puhutaan jostain ihan semmoisesta näennäisestä, jota oikeastaan ei ole olemassakaan. Siis nämä kaikki siis Putinit ja Shoigut ja oppositiomiesten murhat ja jotkut tällaiset, niin nämähän ovat siis tällaista asiaa, josta suurin osa tavallisista venäläisistä ajattelee, että nämä eivät kosketa minua tuon taivaallista, koska en voi millään tavalla vaikuttaa näihin. Ja sitten se todellinen yhteiskunta on se, joka juuri koostuu semmoisista erilaisista rappukäytävissä tapaavista tupakkapiireistä, joiden kautta järjestetään kaikki asiat. Eli jos Suomessa sulla on hätä ja tarvitaan poliisi, niin sitten soitetaan poliisin hätänumeroon ja kuvaillaan tilanne. Mutta Venäjällähän siis vaan kaikkein uskomattomin idiootti tekisi jotakin tällaista. Siis että täytyy olla siis todella joku niin kuin ruuvi löysällä. Oikea tapa toimia on tietenkin se, että soitetaan siis oman tyttären luokkatoverin äidille, joka on naimisissa kaupungin apulaispoliisimestarin kanssa. Ja sitten hänelle selitetään se asia sillä lailla jotenkin aika monimutkaisesti. Ja samalla ilmaistaan, että mä voin oikeastaan tuoda lahjan tai jollain tavalla niin kuin avittaa sua sitten jossain toisessa asiassa. Ja sitten se asia järjestyy aika usein. Ja mä luulen, että Italiassa on aika paljon tämän tyyppisiä toimintatapoja myös. Kyllä, siis se on tämä tämmöinen suhteiden verkosto, joka on siellä paljon tärkeämpi kuin sitten semmoinen lakipykälien noudattaminen, joka Suomessa sitten on tavallaan se moodi, jolla edetään elämässä. Ja mun mielestä itse asiassa mä oon miettinyt tätä paljon, koska mä oon aika paljon elänyt venäläisten kanssa, italialaisten kanssa vähemmän. Musta usein tuntuu, että kun venäläisillä on tämä kaiken läpäisevä epäluulo valtioon, ja kun ne katsoo tämmöisiä ihmisiä niin kuin suomalaiset, se niiden ajatushan on joku sellainen niin kuin väsynyt sanoa, että uskomattomia lampaita, että uskomattomia idiootteja, että ne uskoo mitä televisiossa sanotaan, ne maksaa veronsa, ne uskoo mitä lehdessä sanotaan, ne äänestää ja luulee, että se vaikuttaa johonkin, ne niin kuin yrittää toimia jotenkin lakien ja asetusten mukaan, uskoo mitä koulussa puhutaan, kaikki. Sehän on se, niin kuin se ajatus on, että tämä on tämmöinen hyväuskosten hölmöläisten tsuhnien porukka. Ja jotenkin, onko mä viettänyt liikaa aikaa venäläisten kanssa, musta alkaa tuntua, että ne on ihan oikein. Itse asiassa mä voin kertoa tämmöisen pienen, että nyt ei ole kauhean jännittävä, mutta kuitenkin vähän niin kuin valottaa samaa tätä asiaa. Jo siitä on vuosia, kun
joskus ajattelin Roomassa käydessä, että olisi kiva mennä niin kuin täälläkin mennään eduskunnan lehtereille, voi mennä sinne seuraamaan, että mitä siellä tapahtuu, että voisi mennä paikallisen parlamentin lehtereille katsomaan, että miltä se touhu näyttää sieltä ja sehän on hyvin semmoista formaalia siellä, mutta että sitten niin kuin tietysti niin kuin suomalaiset tekee, mä hain erilaisia nettisivuja, joissa selitettiin pitkällisesti ja koukeroisesti, kuinka tämä on vaikeaa ja se ei ole oikeastaan sallittua kuin näille ja näille porukoille ja niin poispäin. Ja sitten mä sen verran olin jo oppinut tätä elämää, sen verran ikää tullut, että mä kysyin sitten mun tämmöiset Airbnb, se nyt ei ollut, en tiedä oliko se emäntä vai joku, joka semmoinen nuorekko nainen, joka hoiteli sitä, että mitenköhän nyt oikein pääsee sinne lehtereille katsomaan, että se tuntuu olevan vaikeaa. Ja sitten se sanoi, no itse asiassa mun isä tuntee yhden tämmöisen kansanedustajan, ja tähän hänpä kysyy. Ja sitten hän on sitten hyvin pian otti yhteyttä, sanoi, että joo, että kyllä se järjestyy. Ja pari päivää myöhemmin sitten tuli tieto, että meille on odottamassa siellä kutsu siellä parlamentin eteisessä jossain, että joku kunnianarvoisa, mä en nyt enää muista sen nimeäkin, kansanedustaja Shintsia jotakin, että toivottaa tervetulleeksi tällaiset ja tällaiset minut ja mun vaimoni. Ja me sitten niin marssittiin sinne ja piti mennä ostamaan pikkutakki tai oikeastaan paita ja kravatti. Ja sillä tavalla se sitten vaan järjestyi, että sinne marssittiin ja sanottiin, että kunnianarvoisa kansanedustaja tämä ja tämä on kutsunut meidät ja sillä lailla me sitten vaimon kanssa mentiin sinne lehtereille. Oliko hyvää retoriikkaa? No ei, se oli itse asiassa suurimman osan ajasta ne ei ollut edes siellä paikalla, vaan ne oli hälisi siellä käytävässä. Tai aina kun tuli äänestys, niin kaikki juoksi sisään vaan kauheita vauhtia. Tästä oikeastaan piti kysyä. Mulla on vielä 2 asiaa, mitkä mä haluan kysyä ja niihin juuri onkin aikaan. Toinen oli juuri tämä, että sä kirjoitat tässä ja mainitsit äsken myös, että sä jollain tavalla uskot tähän eurooppalaisuuteen ja varmaan samaistut näihin italialaisiin. Mä en oikeastaan tiedä, miksi sä alun perin, sen mä kylläkin tiedän, että sä osaat Italiaa, olet harrastanut kaikkea Italiaan liittyvää hyvin kauan. Mä oon jopa käynyt sun kanssa syömässä Italiassa. Ja näin, mutta että kun mä ajattelen sitä Italiaa tai Espanjaa tai Kreikkaa tai mitä lienee Portugalia ja Irlantia ja näin, niin mä jotenkin kuitenkin ajattelen, että ne on aika kaukaisia paikkoja ja myöskin kaukaisia mentaliteetteja. Ja mun on vähän vaikea ajatella ehkä, että siis sinänsä kannatan kyllä hyvinkin tällaista federatiivista Eurooppaa ja ajatusta siitä, että nyt yhdessä kiltisti sitten asiat hoidetaan. Mutta juuri kun kuvailtiin tätä italialaista tapaa hoitaa asioita ja tiedetään, miten niitä täällä päin hoidetaan, niin on sellainen tietty epäusko, että mahtaako löytyä sellainen läpinäkyvä, kaikille samanlainen tapa hahmottaa maailmaa ja hallinnoida sitä. Ja toisaalta myös mietin tätä, että onko tämä Euroopan raja sitten suhteessa vaikka tuohon Venäjään, johon sä tunnut suhtautuvan tuollaisella niin kuin pelon sekaisella ahdistuksella, että se kohta tästä vyöryy rajan yli, niin mahtaako se nyt kuitenkaan olla niin hirveän suuri, että eihän siitä nyt ole kovinkaan montaa vuosikymmentä, kun tämä Italia muistaakseni hyökkäili diktaattorinsa johdolla rajojensa yli siellä Albaniaan ja Balkanille ja Etiopiaan ja Libyaan ja aika samanlaista retoriikkaa siellä kai tuohon aikaan harjoitettiin kuin nykypäivän Venäjällä. Ja kuitenkin me nyt ajatellaan sitten, että se on sitä sivistynyttä Eurooppaa ja nämä Putinit sun muut, ne on niitä ihan niin kuin Ö-luokan, Ö-mapin ihmisiä. No kyllä tietysti. Voiko näin ajatella? Onko tässä mitään järkeä? No ehkä tietysti Mussolinin aikana sitten Mussolini ajatteli, että pitää
saada voittoisia sotia, mutta sehän sai pataan kaikkialla. Se hyökkäsi se Albanian valtas. Albanian se onnistui valtaan, mutta Kreikkaa se ei onnistunut. Se saisi pahasti pataa siellä. Piti pyytää saksalaisia avuksi. Mutta ja saksalaiset matkalla Kreikkaan valtasivat myös Jugoslavia. ikään kuin oheistuotteena. Kyllä, juu, tästä on italialaisilla monia huonoja kokemuksia, joista osat mä kerron tuolla kirjassakin. Mutta mä ajattelen sitä, että kyllä tietysti, että ollaan me jollain lailla erilaisia, mutta että mä ajattelen, että suomalaisille voisi tehdä hyvää. Vähän olla niin kuin, kun sanot, että löytyykö läpinäkyvyyttä, no tarviiko sitä nyt aina löytyä? Että voihan sitä olla vähän semmoista niin kuin, että pitäisi relata ehkä vähän enemmän. Eikä vähän korruptoitua. Niin, eikä nipottaa niin kauheasti kaikesta. Niin kuin joskus Italiasta sanotaan, että se on vähän ilkeästi sanottu, mutta että siinä on joku pieni totuus, että mikään ei toimi, mutta kaikki järjestyy. Ja ehkä Suomessakin voisi pikkuruinen tämmöinen vähän, miten nyt voisi sanoa, semmoista elämäniloa, että kaikki ei nyt meekään ihan niin kuin jos on kyltti, että älä tallaa nurmikoita, niin sitten ei pidä tallata niitä ja joku kyylä siellä sitten kyttää, että käveleekö joku nurmikolla. Venäjällähän se, että jos jossain lukee, että älä tee niin tai näin, niin sehän ymmärretään niin kuin aika laajalti niin kuin semmoisena niin kuin vinkkinä siitä, että täällä on jotain kiinnostaa. Että jos tässä lukee, että älä tallaa nurmikoita, niin ensimmäinen kysymys, että hetkinen, että miksi minua yritetään kieltää tallaamasta nurmikoita. Että nyt jos mä menisin tallaamaan nurmikoita, niin sieltä varmaan löytyisi jotain siis aivan mieletöntä. Joo, mutta mulle sitten myös henkilökohtaisesti sitten se, että tavallaan olla se, niin kuin vähän antaa periksi siitä suomalaisesta jäykkyydestä ja ehkä ujoudestakin on sitten Italiassa on jollain lailla virkistävä kokemus, että siellä niin kuin huomaa, että niin kuin helposti alkaa, kun täällä ollaan tälle keskustellaan, että kädet on tässä polvilla näin ja kuunnellaan, kun Janne puhuu tuossa ja eikä keskeytetä, en keskeytä, koska olen tällainen suomalainen jäyhä mies. Mutta että siellä sitten niin alkaa vähän niin itselläkin kädet mennä näin ja sitten sanotaan, että älä nyt siinä koko ajan. Ja en mä tiedä, olisiko se niin pahaksi Suomellekaan. Että siinä kyllä mä niin aika paljon uskon siitä, että tietysti siellä ihaillaan Suomea usein jostain syistä, jotka on mulle jäänyt epäselviksi. Mutta että kyllä tämä pohjoinen ja etelä varmaan jollain lailla lähestyy toisiaan. Ja siinä on se, että meillä on se sama, meillä on aika paljon samanlaiset arvot kaikesta huolimatta, kaikesta vähän erilaisesta uskonnosta huolimatta. Niin mä luulen, että meillä on se roomalainen perintö elää jotenkin kuitenkin sitten Euroopassa hyvin pitkälle. Niin, mutta onko sun mielestä Venäjä tämän roomalaisen perinnön ulkopuolella? Mä ajattelin juuri tätä, että Italiaa johti Berlusconi. Hänellä oli kaikki TV-kanavat siellä plakkarissaan ja sitten hänellä oli jollain vähän epämääräisillä tavoilla saatuja miljardeja, jolla hänellä oli joku suuri linna jossain Sardiniassa, jossa oli kauheasti jotain puputyttöjä jahdeilla ja Vladimir Putin tuli hänen kanssa sinne vesihiihtämään ja ottamaan botoksia huuliin ja italialaiset suhtautuu siihen sillä, että tämä on niin kuin ihan normaalia, että tällaistahan tämä on tämä valtion johtaminen. Samaan aikaan Suomessa oli pääministerinä Matti Vanhanen, jolla myös oli ongelmia. Hän oli nakutellut vapaa-aikana lautoja seiniin ja oli siis epäilys, että hän oli saattanut saada muutaman tuppeen sahatun laudan ilmaiseksi. Ja lähes joutui tämän takia eroamaan. Hän on paljon kovemmalle joutu kuin Berlusconi. No Berlusconia tietysti myös vihattiin, mutta se minkä takia häntä äänestettiin oli se, oikeastaan se, mistä oli puhe jo aikaisemminkin, että Berlusconi oli esimerkki henkilöstä, joka pystyy niin kuin luovimaan niiden valtion käskyjen ja sääntöjen välistä sillä lailla, että hän itse rikastuu. Ja
sen takia monet sitten ehkä häntä piti, että haluaisin olla niin kuin Berlusconi. Eikö muuten Berlusconi ole jonkinlainen tämmöinen esi-Trump? Kun sulla tuntuu olevan tämä niinku Trump tämmöinen nemesis, että siitä tämä maailman alamäki alkoi, kun Trumpi valittiin presidentiksi. Niin musta tuntuu, että siis Italiahan on tämmöinen maa, siitähän sanotaan, että tai yhteiskuntatieteissä on monesti sanottu Italiasta, että se on tämmöinen maa, mikä on tämmöinen erilaisten ideologioiden laboratorio. Että siellä tapahtuu 20, kun se on niin tämmöinen diverssi ja myöhään modernisoitunut, ja sitten siellä on niin erilaisia alueita, hyvin rikkaita ja hyvin köyhiä ja hyvin moderneja ja hyvin esimoderneja. Ja sitten siellä helposti tapahtuu se, että joku tämmöinen yhteiskunnan aate tulee siellä vähän aikaisemmin kuin, mutta että nationalismi tuli Italiassa hyvin varhain, sitten fasismi tuli Italiassa ennen kuin Saksassa, Joo. Ja nyt siis minusta myös trumpismi tuli Italiassa ennen Trumpia. Siinä on, tavallaan siinä on jotain perää, mutta ei musta kuitenkaan ihan täysin, koska siis Berlusconi ei sitten siitä puuttu se semmoinen hurmoksellisuus tai tämmöinen, että mä luulen, että hyvin moni olisi ollut valmis pettämään Berlusconin heti, jos se olisi he olisi havainnut, että se on jotenkin heidän omien tarpeittensa ja saa omien pyrkimystensä kannalta hyväksyttävää. Että siihen ei liittynyt sitä semmoista messiaanisuutta ollenkaan, vaan että se oli vaan ovela jätkä ja silloin paljon nuoria tyttöjä siellä, että minäkin haluaisin, jokainen läskimä ajatteli, että minäkin haluaisin olla tämmöinen rikas ja ovela ja puputytöistä nyt puhumattakaan, että se on ehkä vähän erilainen, mutta tietysti siinä oli samoja elementtejä. Niin, siis se yhteinen on musta se, että ne tulee erilaisten tai tämmöisten ikään kuin vanhojen puoluerakenteiden ulkopuolelta aika paljon. Nykyisinhän siis lähes kaikki poliittiset johtajat, lähes kaikissa Mutta sehän on oikeastaan niin kuin Italiassa ollut sääntö, pikemmin kuin poikkeus siis. Että niin viimeiset parikymmentä vuotta. Viimeiset 100 vuotta, siis Mussolinista alkaen, että joka oli semmoinen spin-off sosialisteista. Kerro vielä vähän Caporettosta. Tässä kirjassahan siis Caporetto on tämmöinen eräänlainen metafora maailman menolle ja sitten myöskin konkreettinen paikka. Mä oikeastaan en tiennyt mitään, tai siis mä olin jotenkin missannut koko Caporetton. Niin, moni on. Se on hirvittävän kiinnostava juttu. Siis Caporetto on paikka, joka oli Italiassa, nyt on Slovenian puolella, että nyt sen nimi on kaupunki, pikkunen kaupunki, kylä oikeastaan. Nykyään sen nimi on Kobariti. Ja siellä 1917 käytiin semmoinen Caporetton taistelu, jota kuvaa tai itse taistelua, vaan sitä seurannutta valtavaa perääntymistä. Italia sai pahasti turpaan siellä. Sitä kuvaa Hemingwayn kirja Jäähyväiset aseille. Et se kuvaa sen perääntymisen, joka on sanottu, että se on sotilashistorian tai Euroopan sotilashistorian suurin perääntyminen, että siinä 2 miljoonaa ihmistä niin ryntäs länttä kohti muutamissa päivissä oikeastaan niin pakoon sitten saksalaisia ja Itävalta-Unkarin joukkoja. Ja se oli niin valtava tappio, ja tämä on niin se kiinnostava, että siitä tuli sana italian kieleen. Et italian kielessä on sana Caporetto, joka tarkoittaa kauheita tappiota, että jos joku, vaikka urheilussa voi tulla joku kauhea Caporetto sitten ja joku häviää, tai politiikassa joku sössi oikein pahemman kerran, niin se on sitten Caporetto. Ja se oli silläkin, siinä on joku, siis siinä on tämä allegoria tai analogia myös sitten siinä mielessä, että sielläkin siellä oli niin kuin rintamalinjat ja siellä oli valtava tykistö, keskitys sitten näiden italialaisten poteroihin, ja siellä käytettiin myös kaasua. Se oli kaasuhyökkäys, ja siellä oli sitten semmoinen asiantuntija Otto Hahn, joka myöhemmin sai Nobelin palkinnon sitten. Hän tutki
ydinfysiikkaa sitten 30-luvulla ja osin hänen löytöjensä ansiosta, en tiedä onko se nyt ansio, mutta voitiin rakentaa atomipommi. Mutta tämä kuvasi nyt ehkä vähän sitä, että miten tämmöiset koulutetut ihmiset myös värvätään tähän sotaan, niin kuin ehkä nyt myös Venäjällä on kaiken näköistä nörttiä, jotka kaikkia trollitehtaissa tai droonien ohjaimissa ja niin edelleen. Mutta se on sillä lailla kiinnostava ja tuntematon tapahtumia. Mä ajattelin, että se on, niin kuin kuvaa hyvin sitä, että kukaan ei siitä tiedä, mutta kuitenkin siellä Caporettossa, siellä mureni ja niissä taisteluissa, niin sen tappion välittömiä seurauksia oli se, että Italiaan tuli fasismi, Turkin sulttanaatti romahti, Itävalta-Unkari romahti ja syntyi nämä kaikki reunavaltiot, joista siinä on nämä Itä-Euroopan reunavaltiot, niin kuin sä olet sanonut, Suomi mukaan lukien, koska kuitenkin se liittyi siihen sotaan, jota itärintamalla käytiin ja venäläiset lähti huitsin Nevadan, huitsin Moskovaan. Kai se Leninin vallankumouskin hiukkasen tuohon Itä-Euroopan mullistuksiin liittyy. Nimenomaan, ja Saksassa keisari pantiin viralta ja niin edelleen. Ja joskus on sanottu jopa, että kvanttimekaniikka syntyi sen takia, kun saksalaiset nuoret sitten ajattelivat, että jos keisari kerran voidaan panna viralta, niin kai sitten tämä Newtonin mekaniikkakin. Mutta sillä oli valtava merkitys, mutta me ei niinkö tiedetä siitä mitään. Kun meille sanotaan ensimmäinen maailmansota, niin me nähdään silmiemme edessä ne sadat ja taas sadat brittiläiset elokuvat, joissa niin ollaan ensin Verdunissa tai jossain siellä rintamalla ollaan. Ja niin kuin se sota olisi käyty siellä. Ja länsirintamalla ei oikeastaan sitten tapahtunut mitään. Siellä tapettiin ihmisiä, kunnes kaikki väsyi ja sitten saksalaiset meni Saksaan ja ranskalaiset meni Ranskaan ja britit takaisin Britanniaan. Tämä muuten olikin se asia, minkä mun piti kriittisenä huomiona sanoa sun kirjasta. Että kun sulla on toi hassu, kun sä kuitenkin samaistat itsesi niihin brittiläisiin, amerikkaisiin elokuviin. Niin ethän sä sitten voi ymmärtää, mitä täällä Suomessa tapahtuu. Sä ihmettelet tätä lahtelaisuutta ja suomalaisuutta, kun eihän sitä voi ymmärtää, jos ei ymmärrä Itä-Eurooppaa. Me ollaan osa vyöhykettä, joka on siis Jäämereltä Kreikkaan. Kaikki valtiot on muodostunut 3 imperiumin hajoamatuotteena. Venäjän keisarikunta, Itävalta-Unkari, Osmanien valtakunta. Kaikki valtiot on uusia, kaikki valtiot on nationalistisia, jonkun kieliryhmän ympärille muodostettuja. Ja kaikissa on tavallaan ihan samat tämmöiset kansalliset tarinat, jotka on siis sen tyyppisiä, että me ollaan kauhean rehellisiä toisin kuin naapurikansat ja täällä on kauhean kaunista luontoa ja me ollaan hyvin ahkeria ja työteliäitä ja täten siis aivan erilaisia kuin naapurikansa, joka on siis laiskoja ja ehkä hieman väkivaltaisia ja sitten kaikkea tätä aina symboloidaan semmoisella kangaspalalla, jossa on erivärisiä kenttiä pikkasen eri järjestyksessä ja sitten semmoinen 4/4 tahtinen reipas marssi päällä. Joo, kyllä sä varmaan oot oikeassa, mutta siis tämä ei ole mun vika, koska mut on indoktrinoitu. Suomen televisiosta ei ole tullut muuta kuin brittisarjoja. No sitä minä olen sanonut aina. Mutta onneksi vanhempana tai kypsässä iässä olen sitten löytänyt totuuden. No niin, se on hyvä, että viimeinkin tuli totuuden tielle. Nyt meidän pitää ehkä, kello on juuri sen verran, että meidän pitää ehkä ottaa yleisökysymyksiä. Voitte kysyä suurelta Kari Enqvistiltä mieltänne askarruttavia asioita keskusteluun liittyen. Kiitos Matti Savolainen Vantaalta. Minua kiinnostaa tässä pikkusen kommentoin ja sitten esitän kysymyksen. Pikkusen tämä haikeus sitten pois tästä yksilövetoisesta kaupallisesta kansalaisyhteiskunnasta takaisin sinne Gemeinschafttiin. Pikkusen kuulostaa vähän tämmöiseltä niin kuin peräytymiseltä siitä, mihinkä pitäisi mennä. Mutta se varsinainen kysymys sitten Karille.
kun tämä identiteetti, että kun sä olit vähän, että pitäisikö se identiteetti löytyä sieltä humanismin kautta, mutta eikö se voisi löytyä sieltä luonnontieteiden kautta seuraavalla tavalla? Kaksi käsitettä, kiitollisuus ja pyhyys. Eikö meidän pitää olla suunnattoman kiitollisia siitä, että tälle pienelle hiekkamuruselle on muodostunut tämmöinen elämän tekstuuri vuosimiljardien aikana, ja me saamme siitä nauttia. Se on se kiitollisuus. No pyhyys. Amerikan kansalaisilta, alkuperäiskansalle oli ajatus siitä, että olemme saaneet lapsilta ja lapsen lapsilta lainaksi tämän maan. Meidän täytyy suhtautua siihen pyhyyteen, ja pyhyys tarkoittaa, että se on koskematon. En tarkoita sanan varsinaisessa mielessä, vaan siinä mielessä, että sitä täytyy uusintaa ja sitä pitää huolta. Eli omistusoikeudesta täytyy ottaa se tuhoamismahdollisuus pois. Kiitos. Siis nämä on tietysti kaikki hienoja asioita, mutta mä oikeastaan ajattelen, että ne liittyy siihen identiteettiin. Identiteetti on se, mikä mä ajattelen identiteetillä nyt sitä, että en mitään luokittelua, että mä olen valkoinen, kohtuullisesti menestynyt mies oletettu. Se ei ole niin mun identiteetti, vaan mun identiteetti on jotain muuta, se on yksityistä. Ja kun mä mietin sitä identiteettiä, mä sanoin aikaisemmin, että ne on ihan tämmöisiä banaaleja asioita. Ja mä niin kuin esimerkiksi tällaiseen kiinnittänyt huomiota, että Lahdessa sitten kaikki katujen nimet on semmoisia ihan helvetillisen tylsiä, niin kuin Vesijärven katu ja Saimaan katu ja Lahden katu ja niin edelleen, kuin jossain Italiassa niin kuin paikassa, missä mä oon ollut sitten, siellä on kaikkia tämmöisiä Pirandello-katuja, Da Annunzio-katu, tämmöisiä kirjailijoita tai pyhimyksiä tai paaveja tai jotain tämmöisiä Horatiusta ja niin edelleen. Ja mä ajattelin, että miltä se tuntuu, se identiteetti, joka muodostuu siitä, kun semmoinen finninaamainen nulkki kävelee siellä kaduilla, että on nyt tämmöisiä, että on Hämeenkatu ja Vesijärvi, se on paskin järvinimi ikinä. Että ei ole. Siis tää johtuu just, tää on sama juttu kuin englantilaiset elokuvat. Väärä koulutus, väärä indoktrinaatio. Siis minun tohtorioppilaani Pauli Rahkonen, joka on jo 2 kertaa väitellyt tohtoriksi, on kirjoittanut Vesijärven nimen etymologiasta monta sivua. Että miksi se on Vesijärvi ja minkälaisia tällaisia niin kuin suomalaisugrilaisia nimeämismalleja tässä kansanetymologisessa nimessä on taustalla ja samoin siis esimerkiksi Saimaan katus, mikä voisi olla niin kuin fantastisempaa kuin tommonen sana, siis Saimaa, siis kaikki siihen liittyvä suffiksaatio, saamelainen substraatti, siis kysymys siitä, että mikä tämän nimen rakenne edes on, kun siinä on tällainen kolmitavuinen, upea. Siis tämä on juuri tämä, että kun koulussa opetetaan jotain hiton fysiikkaa, mutta ei opeteta etymologiaa. Niin, jotenkin sitä ei 16-vuotiaana kuitenkaan tuommoista suffikseista niin kauheasti. Minä itse ajattelin, että mun oma teorioita oli 2 turjaketta, jotka siitä pian jääkauden jälkeen nousi siitä salpausselän yli ja toinen kaivoi nenäänsä ja sanoi, että tuolla on vettä ja sitten toinen mietti, että onkohan se järvi ja sitten ne ilahtui yhdessä, että se on Vesijärvi. Tämä on siis jännä ajatus. Ja tämä on ehkä aika suomalainen ajatus myös, jos näin saa sanoa, että se oma tausta on kauhean banaali. Mä itsehän en ole Lahdesta, vaan Haagasta. Niin. Ja kun ajattelet, että joku on Lahdesta, niin siis mun mieli täyttyy semmoisella äärimmäisen eksoottisella kiinnostuksella, että miten mielenkiintoista, että miltä mahtaisi tuntua olla Lahdesta. Ja siis hän tuntuu aivan niin kuin fantastisen moninaiselta, siis tuo päijät-hämäläinen murre, länsi- ja itämurteiden välinen törmäysmurre, joka siellä on. Ja sitten siis tämä dentaalispirantin vastineiden vaihtelu. Sekin vielä. Siellä on ollut siis
Nyt se on Lahes, mutta se Lahe. vanhassa murteessa on ollut Lahles. Niin, se on Ja sä oot Hollolan Lahdessa, mutta Niin, se oli Hollola oli sitten erikseen. Niin, ja sä oot kuullut tämänkin ihanan dentaalispirantti L-katovaihtelun. Mä en vaan nuorena tiennyt, kuinka hienoa se on. Niin, ei sitä tiedä. Sitä varten pitää opiskella. Mutta siis nämä tämmöiset ihan yksinkertaiset asiat, niitä voi miettiä, että mitkä on, jotka ei ole semmoisia tämmöisessä niinku suurten ajatusten pilvessä, vaan ihan tämmöiset todella niinku konkreettiset asiat, jotka määrittää sitten sitä identiteettiä. Esimerkiksi mä ajattelen, että mun nimi on Enqvist, joka siis tarkoittaa katajan oksaa, niin se on jotenkin määrittänyt mua. Että mä jotenkin en tiedä, miksi. Mä niin ehkä sen nimen määräämänä, pakottamana sen, mä jotenkin pidän katajista. Jos mä olisin Koivunen, niin mä ajattelin näin, että olisiko musta tullut jotain muuta. Että se Enqvist oli mulle semmoinen, niin kun Lahdessa ei toki oli ruotsinkielisiä nimiä, mutta kun siinä oli tämä kuu, se oli vaikea. Ja sitten musta oli hienoa, kun mä sain aina, multa kysyttiin, että miten se tavataan. Sitten mä sanoin, että QV, se oli vähän semmoinen niin majesteetillinen. Oletko koskaan kokenut kateutta niitä Enqvistejä kohta, jotka kirjoittaa nimensä QU:lla? Ne on jotenkin vähän huonompia Enqvistejä kyllä. Mutta siis mä tarkoitan vain sitä, että miten se vaikutti, että jotenkin, että on vähän niin kuin erillään, vaikka se ei ole mikään harvinainen nimi. Mutta antoi se semmoisen tunteen, että on jotenkin erillään jostain. Että jos olisi ollut nimi tosiaan vaikka Korhonen tai Koivunen tai joku, niin olisinko mä sitten ajatellut, että olisiko musta tullut insinööri vai olisiko musta tullut joku niin kuin ihmeellinen kielitieteilijä, joka niin kuin, jotain aivan merkillisiä pikkuroisia painon siirtyminen toiselta tavulta kolmannelle Kudean piirtokirjoituksissa olisi tutkinut, vaan sen takia, että haluaa erottautua muista korhosista tai koivusista. Että siis tällaisia, siis nämä on ihan tyhmiä, siis eihän näin ei voi vastata, mutta tällaisia niin tulee sitten mieleen, että mikä se määrittää, kun te ajattelette kaikki, että olen nyt tässä pisteessä, olen tullut tähän, ja kysytte itseltänne, että miksi olen tässä, mikä on se polku ja mikä on sen määrittänyt. Mä ajattelen, että se määrittää hyvin tämmöiset minimikokoiset, siis ihan pikkuruiset seikat. Mutta ehkä oli joku kysymys vielä tai kommentti, jos Tuolla oli ainakin... Joo, mä luin ton kirjan ja se oli tavattoman mielenkiintoinen, ehkä senkin takia, että mulla on pikkuserkkuja. Mutta mua jäi pohdituttamaan siinä, että millä tavalla sä koet, että sun identiteettisi ja fyysikkous liittyy toisiinsa. Me ollaan nimittäin molemmat myös fyysikkoja. Niin, siis tietysti se on jollain lailla, siis joku, mä en tiedä kumpi tuli ensin, se identiteetti vai fyysikkous. Siis mä olin huono koulussa fysiikassa. Mulla on joskus ollut koulussa 5 fysiikka ja siis mulla oli sellainen tausta, että mä tulin Helsinkiin lukemaan psykologiaa, musta piti tulla soveltava psykologia, sitten mä vaihdoin muitakin aineita pääaineena ja sitten mä lopulta ajattelin, että fysiikkaa nyt kuka tahansa voi lukea ja siinä mä sitten yllättäen pärjäsin, että kyllä mä luulen, että se identiteetti oikeastaan tuli ennen sitä mutta se ruokki sitten tietysti sitä ajattelua tiettyyn suuntaan, siihen suuntaan, joka Jannea on raivostuttanut, mikä on tietysti aikamoinen hyvä saavutus sekin jo. Mutta musta tuntuu, että sullakin on ollut hyvä että sä oot saanut opiskella, tai meitä yhdistää suuresta ikäerostamme huolimatta, niin että me ollaan saatu opiskella sen vanhan hyvän yliopiston aikana, jolloin siis sai opiskella mitä vaan ja vaihtaa
pääaineita. Juu, ilman muuta. moneen Siis kertaan se oli tavallaan, niin kuin, vaikka se hidasti sitten mun opintoja, jotenkin voi ajatella jälkeenpäin, olisi ollut tehokkaampaa, niin se, että mä nyt opiskelin sitten psykologiaa ja filosofiaa ja sen semmoisia. Olen suorittanut jopa valtiotieteellisessä laajoja opintoja, jotka kulminoituivat sosiaalipsykologian approbaattoriin. Mutta että se oli tietysti, niin kuin ajattelen, että sen mun oman elämäni kannalta oli hyvä juttu. Mäkin ajattelin jotenkin noista opinnoista, että että nyt on sattunut käymään niin, että omaksi alaksi valikoitui historiallisvertaileva kielentutkimus ja sanaston tutkimus. Mutta mä en oikeastaan just muista niin kuin juuri mitään niiltä sanaston tutkimuksen luennoilta, jotka tuli siinä jotenkin huitastua läpi. Ja sen sijaan niin kuin kaikkein voimakkaimpina on jäänyt mieleen jotkut semmoiset aivan kummalliset luennot, joilla kävi, jotka oli jotain semmoista vähän vierasta, joita otti jostain aivan kummallisista aiheista. Niin, se tavallaan on jotain semmoisia sytykkeitä, jotka niin voi tulla ihan silleen ulkopuolelta, jotka niin avaa jotain semmoista, saa jonkun sykähdyksen, joka niin ei välttämättä liity siihen, edes siihen, mitä sä opiskelet. Mutta jotenkin se saa sut niin menemään johonkin suuntaan. Tätä on vaikea selittää. En osaa selittää, kun olen vaan tämmöinen yksinkertainen fyysikko. No niin, mutta varmaan voidaan ottaa vielä kysymys tai 2 tai jopa 3. Mä oon itse asunut pitkään ulkomailla ja nyt palannut Suomeen. Mielestäni täällä on aivan ihanaa, kun kaikki puhuu suomea. Te molemmat olette paljon ollut ulkomailla, Italiassa ja Venäjällä. Onneksi asutte Suomessa ja teette kirjoja täällä ja olette julkisuudessa. Mutta onko teillä käynyt mielessä, että olisitte jääneet vaikkapa Italiaan tai Venäjälle, jos se olisi poliittisista syistä mahdollista, että voisitte asua pysyvästi jossain muualla kuin täällä Suomessa? Siis me ollaan asuttu joitain aikoja varmaan molemmat. Niin, siis mä asuin 90-luvun alkupuolella 4 vuotta tuolla Kööpenhaminassa ja ehkä siellä nyt silleen vähän vakavammin tuli mietittyä, että olisiko se nyt mukavaa jäädä tänne sitten vai ei. Mutta siihen nyt ei ehkä sitten oikein sellaista hyvää mahdollisuutta tullut. Ja kyllä jo siinä vaiheessa mulle jotenkin tuntui, että siis työtähän voi tehdä missä tahansa, mutta elämä on sitten toinen juttu. Ja jos on silleen, niin kuin, mä luulen, että meillä on molemmilla ehkä, minä nyt tässä ujosti vertaan itseäni Janneen, tämmöinen kiinnostus niin kieleen ja sen kielen käyttöön, niin sitä ei oikein pysty käyttämään silleen maksimaalisesti kuin sillä omalla äidinkielellään. Osaat sä tanskan stöd-äänteen hyvin heittää? No periaatteessa kyllä, että... Anna näyte. Se on niin tämmöinen glottal stop, niin kuin sanotaan. Mä en tiedä, mikä se on suomeksi. Se on glottaali klusiili. Jaså. No. Se on ha, du on kopp. Niin toi kuulosti kyllä glottaali spirantilta. Ai jaa. Mä en tiedä, mikä niiden ero on. Mutta. Niin, siis mä en itse ehkä osaa sitä stöd-äänettä tuottaa, mutta se on hauska minusta, että Tanskassa on sellainen. Mutta se on vähän samanlainen kuin Suomessa kaksoiskonsonantti. Mutta siellä siis ei tule, kun siellä ei kaksoiskonsonantti, niin se tulee tälleen niin kuin vokaalin jälkeen, tai en mä nyt tiedä näistä, mutta siis ainakin se voi tulla vokaalin jälkeen. Niin, se on siis tämä jos Suomessa sanoo vaikka osta auto, niin emme sano osta auto, joo, no osta niin, se on. auto. Siinä on 2 glottaalista äänettä näin.
Mutta joo, tämä nyt vain tuli mieleen, kun mainitsit Tanskan. Mutta siis itsehän olen siis, mulla on niin, mä oon kanssa asunut siis hiukkasen siellä sun täällä ulkomailla, mutta mä ajattelen, että no siis tietysti tää Suomi on kyllä hirveän hyvä asuinpaikka juuri tästä, kun kaikki puhuu ymmärrettävää suomen kieltä. Saa niin kuin monipuolisemman kontaktin ihmisten kanssa. Mutta sitä mä oon kyllä ajatellut, että jos mä asuisin jossain muualla, niin siis paikkoja, jotka aivan ehdottomasti on mahdottomia, on tämän tyyppiset niin kuin New York tai Pariisi tai joku tämmöinen, että kun niistähän nyt kaikki jo tietää, mitä siellä on. Et jos mä niin kuin nollapisteestä saisin jonnekin muuttaa, niin tietenkin mä muuttaisin siis Länsi-Siperian Tegin kylään. Kukapa ei. Tai siis Saran Pauliin, kun siellä Saran Pauliin, siis Uralin itärinteelle, kun siellä on sekä mansia, tundranenetsiä, että komia, kaikki samassa paikassa ja sitten vielä jotain hauskoja paikallisia Venäjän variantteja ja tämmöiset. Siellähän olisi hauskaa asua. Siis että niin kuin yksikin vertailevan kielitieteen kaverini, joka asuu Manhattanilla, niin voivotteli mulle joskus, että New York is so far away of everything interesting. Niin, se voi olla totta. Mutta en mä tiedä, mä oon ihan mä en tässä elämäntilanteessa voisikaan muuttaa minnekään muualle ja olen ihan tyytyväinen ehkä tässä Suomessa nyt. Toivoa vaan sopii, että tämä suomenkielinen todellisuus säilyy jollain tavalla. Siitä en ole ihan varma. Joo, mä olisin kysynyt Karilta semmoisen asian, kun tämä maailma näyttää niin kauhistuttavalta tällä hetkellä, niin kun sä oot ollut CERNissä ja mä oon lukenut sun kaikki kirjas, niin miten sä, sä tunnet ja vielä eläviä ja jo poismenneitä ydinfyysikoita ja katsot tuommoinen Oppenheimerin, niin siellä loppuosa on aika kauhea, missä se tehdään se diagnoosi, että nyt siirrymme niin kuin lopun aikaa. Niin voisitko sä kertoa vähän siitä, että millä tavalla sun nämä tutkijatoverit eri aikakausilla, niin miten he suhtautuu tähän atomiaikaan ja onko he niin kuin huolissaan, ne jotka nuoremmatkin tällä hetkellä, koko nuoriso on nyt huolissaan, mutta minkälainen käsitys sinulla on tutkijoiden keskuudessa? No en mä pysty sitä sanomaan, että yleensähän tutkijat on niin kuin voi sanoa, että yleinen länsimainen tutkijaeetos, se on semmoinen poliittisesti liberaali ja tämmöinen, koska sananvapaus et cetera on niin tämmöisiä keskeisiä elementtejä tutkimuksen tekemisessä, mutta en mä usko, että tutkijoilla on sen suurempaa viisautta nyt tämän ajan ongelmiin kuin kenelläkään muullakaan, että en tiedä, että mä luulen, että se on vähän semmoista turhaa toivoa ajatella, että nyt tulee jotkut viisaat henkilöt ja ne jotenkin sitten ratkaisee tämän ongelman, niillä on se joku viisaus. Mä just halusin sanoa tuosta, että meillähän on tällainen retoriikka tässä yliopistojen rahoittamisessa ja tutkimuksen rahoittamisessa, että tutkimus on tärkeää, kun se ratkaisee ongelmia. Ja nyt jos vaikka Euroopan unioniin lähetät rahoitushakemukset, niin sun pitää siinä kertoa, mitä viheliäisiä ihmiskunnan ongelmia ajattelit ratkaista tutkimuksessa tai kontribuoida niiden ratkaisemiseen. Siinä on mun mielestä sellainen joku aivan uskomattoman naivi ihmiskuva taustalla. Siis ihan kuin olisi joku 15-vuotias juuri aloittanut fysiikan opiskelija tehnyt ne kaikki paperit, vaikka siis professoreille tarjotaan tämmöisiä hakemuskaavakkeja. No niin, tämä on tietysti mutta se ei ole tutkijoiden vika, vaan niitä on ne konsultit sun muut tehnyt näitä. Ne on sumuttaneet ihan täysin, mutta siis tämähän on juuri tämä, että samalla kun Enrico Fermi ratkaisi ongelman, että miten atomi halkaistaan siellä jossain chicagolaisen
baseball-kentän alapuolella vai missä hän näitä, Niin. näitä halkoikaan, niin kun ongelma ratkaistiin, niin luotiin myriadi uusia ongelmia. Ja minusta se on niin kuin tyypillistä tälle tieteelliselle toiminnalle. Että niissähän kannattaisi niissä Euroopan unionin kaavakkeissa, että mitä uusia ongelmia olet ajatellut luoda tutkimuksella. Joo. Se on tietysti tuommoinen politiikka on aika viheliäistä, mutta tämmöistä se nyt on sitten vaan, että onneksi me eläkeläiset emme joudu niiden kanssa kamppailemaan, ehkä sinäkään kohta. Onko se pääteasemalla nyt? Niin. Jos ei kukaan halua, nyt ehkä voidaan vielä yksi kysymys ottaa. Sellainen, jonka käsittelyyn käytetään 4 minuuttia 30 sekuntia. Niin mulla on tämmöinen asia, joka painaa mua italian kielessä ja Italiassa niin kuin iltaisin ja öisinkin. Eikö se italian kieli jotenkin muodostettu sitä ja koostettiin eri alueen kielistä se. Ja sitten siellä oli joku pieni alue, josta niille mentiin kysymään, että hei, mikä sana teiltä tulisi tänne italian kielen, niin sanoi, että salve. Koska ei tämmöistä salve-sanaa missään Italian niin kuin musiikissa tai muissa, ainakaan minä olen törmännyt, että onko se näin? No siis Italiahan ei ollut italian kieltä silloin, kun Italia yhdistettiin, vaan ne jotka yhdisti sen, niin neiden piti keksiä sitten. Ja siinä oli monenlaisia ehdotuksia. Yksi oli 1300-luvulla käytetty formaali hovikieli, mutta ne nyt päätyi kuitenkin ottamaan sen Toskanan murteen, joka oli sitten jotenkin ilmeisesti helppo kirjoitettuna myöskin, että se niin kuin sitten, että siitä tuli italian kieli, ja siellä on valtava määrä murteita tai oikeastaan kieliä. Mä tiedän, Janne ehkä nyt tietää paremmin, että milloin sanotaan murre ja milloin kieli, mutta salve-sana, eikö mä kuvittele, että eikö se ole jostain latinasta tullut? Niin se on vaan Italiahan on bulgaari. Italiakin on tullut latinasta. Tai ne murteet. Kaikki Italian tähän diasysteemiin kuuluvat kielet ja murteet on tulleet latinasta, mutta sitten siellä on lisäksi... On siellä kreikka myöskin. Niin, sitten siellä on lisäksi näitä latinalaisia lainasanoja tietenkin, jotka on sitten saatu suoraan latinasta. Minusta ne teki kyllä virheen, kun ne otti tämän Toskanan murteen. Olisi kannattanut ottaa suoraan latina sen valtion kirjakieleksi, jossa on enemmän kansainvälistä painoarvoa. Olisi voineet liittää Ranskan sitten itsensä ja Espanjan pian. Mutta mä en tiedä, joku ehkä huomasi tässä tämän tilaisuuden ilmoituksessa oli semmoinen pieni kuva musta, jossa mä luin lehteä, jonka nimi oli Latina. Ja mä en koulussa siis lukenut latinaa, mutta Italiassa olen usein sitten lukenut latinaa, koska latina on nimittäin kaupunki siellä Roomasta vähän matkaa tuonne Napoliin päin ja sen lehden nimi on niin kuin Helsingin Sanomat eli Latina. Latina tänään on kai sen nimi, että siinä ei ole sen kummosempaa. Okei, mutta ehkä me nyt tässä on aina tämä ongelma sun kanssa keskustellessa, että ei päästä kuin alkuun. Mutta nyt me ollaan kuitenkin lopussa. No niin, hyvä. Ja kiitos. Kiitos Yle.